Moikka! Eli mä oon Kippana ja mä teen Aito aidompi aitoa Tube-kanavaa. Ja tänään me ollaan saavuttu tänne Aitoon ala-asteen pihalle. Ja seuraavaksi lähdetään etsimään mistä me päästäisiin tonne koululle sisälle tsekkaamaan, että mitä siellä tapahtuu. Moikka! Mikäs täällä on niinku homman nimi? Jotain te kokkaatte vissiin. Haluatteko te itse kertoa vai kerronko minä? Kerropa sinä. Ei vielä tiedä, että mitä on se tulossa. Täällähän on tulossa semmoinen laista, eli tää on tämmönen mattojen miesliesikurssi. Isät ja pojat tai joku muu mieshenkilö niin tekee ruokaa yhdessä. Ja tarkoituksena on hyvin tämmöstä niin kuin helppoa, nopeeta kotiruokaa, että saisi vinkkiä tästä. He ihan innostaa. Yhdessä tekeminen, innostuminen, keskeisiä teemoja. Ja meillä on tässä aineistona on tämän näköinen miesliesi-lehtinen, joka on aika uusi ja jonkun verran on eri kursseilla käyttänyt. Ja on kyllä ollut hyviä ohjeita. Semmoisia visuaalisesti ihan kiva, innostaa. Vau. Jaha, siellä vissiin pistetään sipulia. Juu, broilerin pyörököitä tehdään. Oi. Näyttääs aika hyvältä. Toivottavasti maistuu. Maistuu varmasti. Jahas, katsotaan mitä täällä. Oho! Mitä sä ajattelet? En mä tiedä. Hyvin näyttää menevä. Varo vaan sit omiin sormiin, eiks niin? No niin. Sehän käy aika tottuneesti. Teekö sä kotona ruokaa? En. Onks tää ihan eka kerta? Okei, vau. Nyt sä sit varmaan rupeat kotona kokkailemaan. Joo. Se on hyvä harrastus. Mitäs sulla on siellä kulhos? Onko siellä pottuja? Joo. Noniin. Onko sä ne ihan itse pilkkonut? Joo. Vau. Onpa hyvän näköistä. Noniin. Mä menen vähän häiriköimään tänne muualle. Jahas, siellä on teillä kalaa. Mitäs te teette? Kalapuikkoja. Teette kalapuikkoa. Oot sä ennenkin tehnyt? En. Oot sä leiponut? On. Niin. Kertaa. Joo. Aika hyvän näköistä kalaa. Mitäs teillä on muuta siinä? Pari kananmunaa. Sitten jauhoa ja murojakin löytyy. Sitten on vielä Maukkeita vielä. Ai jättää. Jahas. Siellä pistetään jo uuniin lämpiää. Kurkataan. Täältäkin kuuluu jotain ääntä. Jaha. Heippa. Mitäs täällä kokataan? Heippa rouva. Tehdään siemenväkkäriä. Ei vai mikä siinä? Me tehdään tämmöstä. Semmosta. Tämmöstä me tehdään. Onpas hyvän näköistä. Ja sitten se saa maistaa. Älä nyt Tehdään aika semmoista, aika ehkä... häiriköimään tänne. Noniin. Siellä käy jo ihan tottuneesti sekoittaminen. Ei sitä kauhean monta aloittaa. Onks tehnyt ennenkin? 2-5. Joo. Sen näkee kyllä ihan noista otteista, että sitä on joutunut vähän kotona kokkailemaan. Onko sulla joku bravuuri, mitä sä teet kotona? Se tarvii aika pieneksi laittaa se. Tuleeks tästä? Niin, rupeat tekemään kotonakin lihapullia. Niin pieneksi, mutta... No. Siellä nyt kurkataan vähän mitä tuolla tapahtuu. Siellä menee nyt, kuoritaan potut vielä. Tuossa kun ajatellaan tarkkaan. Öljyä ja suolaa ja Vau. Sehän kävi hienosti. Tarvitsee se kolmas lauta.
Mitäs te teette jälkkäriksi? Mitä me tehtiin? Tuorepuuroa. Nyt me tarvitaan Ahaa. ruokalusikka. Teelusikka. Banaani. Otetaan tänään toinen kuppi. Isot. Älä vaan tipu sieltä alas. Tops. Riittää. Puoli desi. Tää on puolinen. Niin kuin tää keittiönpöydän alla. Mitäs te nyt teette? Me tehdään vaan Mitä? tuolla. Sano se. Hummusta. Hummusta. Se on hyvää. Mistä Niin kuin se? tää pöydällistä. Vie po. Se onkin hyvä. Näyttää hyvältä. Mulla on Haista. täällä. Kyllä se tuo. Kyllä tää on aika hyvä. Mä ajattelin, mitä hajua se on? Puoli. Mitä se on? Mitä se on? Tää on sitä tahinia. Tahini on tämmöstä. Miltä Tässä, se... tässä me ollaan laitettu suola. Tää on niinku pähkinä. Pähki, niin. Tässä on valkoista. Tahini, se muistaa siitä, että se on tahini pähki. Saanko voisi ottaa rätin tuolta ja puttaa tuonne? Tason. Hyvä on. Ollaanko me nyt niinku jännän äärellä? Kato sitä etumaista varmaan. Kun... Tää. Niin, kato kun tuo takarikään, niin sen näköinen on ollut pidempään lomaa. On. Oo, kato aivan. Vertaamme. Noniin. Samppa. No niin, eli nyt ollaan kotiuduttu miesliesikurssilta, joka siis kestää nyt 3 keskiviikkoa. Ja sen verran täytyy kyllä sanoa tämänpäiväisen perusteella, että niistä pienistä miehistä taitaa tulla aikamoisia kokkeja. Joo, mutta jotta pääset näkemään mitä muuta Aitoossa tapahtuu, niin paina tilaa painiketta. Mutta hei, näihin meiningeihin nähdään taas. Moi moi!